Hei! Tänään kerron sinulle perusasteen jälkeisestä yhteishausta. Perusasteen jälkeisessä yhteishaussa voit hakea opiskelemaan lukioon, ammatilliseen perustutkintokoulutukseen, vaativan erityisen tuen perusteella järjestettävään ammatilliseen koulutukseen, tutkintoon valmentavaan koulutukseen eli TUVAan tai työhön ja itsenäiseen elämään valmistavaan koulutukseen eli TELMAan. Lisäksi vaihtoehtona on vielä tämmöinen opistovuosi oppivelvolliselle koulutus kansanopistoissa. Haku on tarkoitettu tänä vuonna peruskoulun päättäville tai niille, joilla ei ole aiempaa ammatillista tutkintoa, lukion oppimäärää tai korkeakoulututkintoa. Haku järjestetään opintopolussa, eli osoite opintopolku.fi. Hakuaika on 22. helmikuuta viiva 22. maaliskuuta. Ja viimeisenä päivänä hakuaika päättyy aina kello 15. Yhteishaussa voit hakea opiskelemaan 7 eri kohteeseen. Ja laita kaikkein ylimmäiseksi se kohde, jonne haluat kaikkein eniten. Hakemusta voi vielä muuttaa hakuaikana. Osaan koulutuksista järjestetään pääsykokeita kevään aikana. Ja kaikki tällaisiin kohteisiin hakeneet saa kutsun pääsykokeisiin. Saat tiedon opiskelupaikasta aikaisintaan 16. päivä kesäkuuta. Ja silloin sinulle tarjotaan korkeintaan yhtä opiskelupaikkaa. Jos et ole päässyt siihen ykköstoiveeseen, voit jäädä vielä jonottamaan paikkaa ylemmästä hakutoiveesta. Opiskelupaikka pitää kuitenkin vastaanottaa 30. kesäkuuta mennessä. Jos et pääse opiskelemaan yhteishaussa mieleiseen kohteeseen, voit vielä hakea jatkuvassa haussa. Ja tässä kohtaa me koulutusneuvonnassa toivotetaan sinulle tosi paljon onnea yhteishakuun. Heippa!